Morjesta vaan ja tervetuloa videolle. Me eletään täällä jännittäviä tunnelmia. Tosiaan, nyt tosta on ratkaiseva päivä. Perjantai-pärjintät ralleissa edessä sunnuntai. Ei se auta muuta kuin lähteä ajelemaan nyt tonne noita viimeisiä pätkiä. Tää lyysviikki mä testasin tätä pikkasen, niin tää tuntui tosi vaikealle. Tosi vaikealle pätkälle, en ollut koskaan aikaisemmin ajanut tätä ja oli vaikea, kun siitä päästä taas maaliin ehjänä, että katsotaan miten tässä käy. Tässä oli jotain tuttuja pätkiä sun muita, mutta siinä oli jotain aika vaikeitakin kohtia siinä, että siinä on mahdollisuus pamauttaa auto ihan paskaksikin tässä. Musta tuntuu, että mä vedän tässä nyt ihan, täällä on noin perusrenkaat ja yksi vararengas ja sitten ihan perustuuningeilla. Tossa olisi varmaan ehkä hyötyä vaihdevälityksiä vähän ehkä nostaa johonkin kohtaan, mutta mennään nyt tälleen näillä ihan perusasetuksilla. Katsotaan, miten me näillä selvitään. Jos pääsis tän sunnuntain silleen jollain tavalla varmasti maaliin, niin se olisi aika jees, koska. Nyt jos tän tässä nyt paskoa tän auton, niin sit se on ollut vähän niinku turhaa koko ajo, niin sanotusti. 2, 1, go. Tää ei se nyt turhaa ollut, mutta sanotaan näin, että on tässä kokemuksia tullut siltäkin. Ja hauskoja kokemuksia, pakko sanoa, että mukavaa on ollut. Toki todella paljon tuonut ajointoa tää Tinken järjestämä rallikisa, että katsotaan miten menee. Vähän jännittää. Niin sanotusti tää nyt, koska haluaisi tietenkin saada jonkunnäköisen ajankin tästä, mutta silti haluaisi saada auton ehjänä maaliin. Toivottavasti ei mene liian varmista, mutta se tuntuu kyllä nyt tähän alkuun, niin vähän varmistelulle tää homma, mutta joo, mä hävisin kädelle 7 sekuntia heti tossa alussa. No, niitä ei kannata miettiä, ne on mennyt niin kovaa. Se olisi ehkä helpompaa verran tähänkin omaan väliaikaan, mutta sitä nyt ei ole saatavilla siellä, niin mennään noilla kärjen väliajoilla. Joo, tommonen ihan saakelin lyhyt pätkä, niin siinä oli heti 7 sekuntia. Persiiseen niin sanotusti. Tää on jotenkin tosi innoittava oloinen tää kohta tässä. En tiedä miten tää pitäisi ajaa, kun tää täryttää ja meinaan väkisin vetää tonne penkkaan. Tässä auto renkaa niinku helposti paskaksi. Se on vittumainen, jos tässä kohtaa menee auton rengas rikki niin sanotusti. Koska sit siinä ei paljon naurata enää sit siinä loppupätkällä, kun tässä on kuitenkin vielä aika paljon tätä erikoiskoetta jäljellä. Tosiaan viime videolla oli puhetta niistä oikeista rallikuskeista, niin se täällä vissiin on niitä mukana, kun tain tuossa Facebookissakin toi Tinke kommentoi asiaa ja NRK:ssa kommentoi tuossa viime video, ei viime videolla ollut puhetta, kun ei millä videolla ollut puhetta. Perjantai-videolla vissiin. Sekasin jo näistä. Mä en uskalla ajaa silleen tallapohjassa, miten pitäisi ajaa tässä vissiin. Rupesin niinku miettimään liikaa asioita, niin ei, mitä vittua, tohon jarrut. No joo. Nyt on niinku huomaa, ettei ei oikein tiedä mitä tulee, kun jarruttelee ihan turhaa tuolla. Ei mitään järkeä nois niinku jarrutuspaikoissa niinku muissa siinä, niin että mut joo, kyllä mä uskon, että siellä kärjen tuntumassa on niitä oikeita kuskejakin ja sitten on varmaan semmosia todella kovia virtuaalikuskeja kanssa, jotka on harjoitellut tätä peliä, niin etteikä oikea rallikuski tarvi olla tässä pärjätäksessä, että kyllä varmasti se satojen tuntien tai tuhansien tuntien, vähän riippuu kuinka paljon on pelannut, niin treenaaminen tuottaa sitten sitä niin sanottua hedelmää. 30 sekkaa
takkiin tässä vaiheessa. No, etä. Mikään niinku katastrofi vielä on ollut, mutta kuuluisa ekata nuolasta ennen kuin tipahtaa niin sanotusti. Koitetaan nyt vaan. Ajaa. Mitäs silmät valppaa? No tässä olisi ollut taas näköjään semmonen, että mä en tiedä miksi mä laskin kaasun tossa hävis. Heti muutaman sekunnin varmaan. Nyt meinas kyllä lähtee auto hanskas tossa äsken. Mutta vittu kun ei nyt oikein lähtee piirtämään tää auto. Nää hulluna. Ei vaan niinku, ei vaan uskalla ajaa. Mulla on tossa aikaisemminkin sanonut ne. Ihan järkyttävää. No niin, taas tuli jarrutettua tohon ihan liikaa. No, ja sit mä jarrutin tähän etukäteen. No, enpä vetänyt ainakaan tuonne yleisöön autoon. Meillä on pysynyt renkaat ja kaikki muut mukana. Koputetaan puuta sen suhteen. Miten se menee sit niinku jatkossa. Tästä tulee sitten tämmöstä kans vähän nopeampaa kohtaa. Tässä olisi ollut hyötyä, jos olisi ollut vähän pitemmälle, korkeammalle nopeudelle laittu nuo vaihteet silleen, että saa huippunopeuden vähän korkeammaksi. 48 sekkaa tullut nyt. Takkiin! Se oli vähän pahan kuulunen, kolahti tonne rengas. Mutta tiedä. Aika kovas vauhdissa kuitenkin tultiin. Vittu kun tähänkin tuli jarrutettu turhaa. Tää on kuitenkin ollut jossain aikaisemmalla pätkällä tänään, niin tää pitäis muistaa. Mä en muista millä pätkällä tää nyt oikeesti oli. Näyttää tutulle tieltä. Tää tosiaan näitä teitä yhdistelee aina näissä pitemmillä ekoilla, niin Siinä mielessä pitäisi olla välillä ihan, tai useimmiten ihan tuttuu maisemaa, ja sit totta kai mulla oli pakko oikeasti sit venka ylittää. Mitäs muutakaan, perkele. Tottahan toki. Nyt on vähän tiukat paikat. Pitäis vaan uskaltaa ajaa mahdollisimman kovaa tää loppu. Ilman sitä, että uudettaa tätä autoa tänne metän puolelle, niin kuin näin. Et se on se. Pieni problemi. Näissä rallihommissa. Mutta. Mä en ole nyt oikein niitä tuloksia vielä katsellut siellä, että katsotaan monta kuskia siinä on tullut maaliin, kun se nyt itse, niinku, minuutti 6, ai saatana, ai. 6.48, no joo, toi itse asiassa oli ihan meikäläisen tason nähdä ihan ok aika, vaikka siinä oli kyllä aika hitaitakin kohtia tossa. Olisi se voinut huonomminkin mennä. Et otetaan toi, mitä saadaan. Siellä 37 näistä ajaneista. Ei, no joo, on siellä 8 sekuntia tilppaan tuossa. Se on aika itse asiassa todella pitkä. Todella pitkä. Masalla on mennyt vähän pitempään siellä. Masahan oli tuossa vissiin aika meikäläisen perässä. Smabias. Kossulla on sitten mennyt jo keskeytykseen, Tero 57 kesken. Tinkekin on näköjään ja jättänyt leikin kesken. Se on kyllä vähän harmi homma, kun Tinkekin ajoi kumminkin niin saatana hyvän rallin tähän mennessä. Niin, kävi sitten noin. Siellä on Eetu, Eetu painanut 5.41. Miettikääpä sitä. NRK on kans pannut ihan kovaa vauhtia tuolla 6.03. Ei todellakaan mikään huono toi noin 6 minuutin tuloskaan tässä. Näin, että mennään eteenpäin. Action sprintti. Oliko tää nyt sit se, mikä me oli silloin ihan alkuun siinä? Ja meikäläisen loppuvastus tossa shakedownilla.
Se on ihan mahdollista. Start 6 right 50. Katsotaan. 3 left tightens. Nyt ainakin varaa parantaa. Jos tää oli se, niin nyt ainakin varaa parantaa siitä five, tuloksesta, mikä oli silloin. 3, 2, 1, go. Tässä on niinku saada semmonen niinku... No, saahan mä siihen pari semmoista heittomerkis OK-aikaa silloin. Että... Se eka suoritus oli vaan ihan... Ihan niinku, ihan karmiva, niin sanotusti. Kun tässä vaan muistais, että oliks tässä missä kohtaa ne... Niin sanotut tappokohdat tässä näin, niin... missä voi saada auton paskaksi, koska mähän sain siinä renkaat irti ja kaiken muun mahdollisen sain paskottua muistaakseni autosta tai mitä mä nyt oikein teinkään siinä. En mä enää muistais sinne asti, kun se oli torstaina se. Sit on vähän aikaa ja mä oon koettanut ne huonot muistot unohtaa jo tähän mennessä ja korvata ne hyvillä rallimuistoilla. Oho, 7 sekuntia. Niitä oli vissiin jengi vetää tämän parhaimmillaan vissiin reilun 3 minuuttia, että... Oli vissiin time trialissa itsellä 3.22 tässä parassa aika. Jota mä en nyt kyllä tuu täällä saamaan, mutta se nyt ei sinänsä haittaa mua, kunhan vaan... Saa pidettyä auton ehjänä. Se on niinku se meikäläisen tavoite tällä hetkellä. Ei mistään mikään muu. Ei oikeastaan mikään muu tällä hetkellä. Nyt oli taas vähän kyllä hidas toi setti tossa. Painetaan silti rohkeasti menemään. 12 sekkaa kärjelle tällä hetkellä. Oliko tässä joku sellainen oikein pitkä suorakin, missä oli jotain puita siellä tien varressa, jos en ihan väärin muista nyt. Jos on niinku se, tai joku hyppy täällä jossain täällä näin, tai missä se oikein oli, en muista, kun ei muista sitä paikkaa, niin... tulee himmaa. Joku täällä olisi joku kivi täällä. Nyt mä muistan. Missäköhän se oikein oli? Se oli jossain tien vieressä. Se oli... Se on erittäin vittumainen kivi jostain hypystä muistaakseni. Sinne mä haluan tästä puupinojakin tossa. Se oli tässä se kivi. Noniin. Anna sun painaa tuohon jarruun. Nyt tuli vähän kyllä varmisteltua tossa, kun ei tiennyt missä se on, kun tohon mä oon time trialis vetänyt terminal damaget niinku kaasupohjassa, niin se on vähän semmonen, että sitä ei viittis nyt täällä tehdä. Se on nimittäin sit siinä se homma. Sunnuntaina keskeyttää, niin homma on sit hänessä, ei tarvii enää ajalla loppukisoja sit siinä. Olis tullut vähän lyhyempi video, jos olis vetänyt tuohon Terminal Damage. Se olis tietty ollut yksi juttu. Siinä niin, nyt ollaan maalissa. Vittu, tuli kovalla vauhdilla mentyä tänne. 3.27, ok. Ei mikään hyvä, mutta... Semmonen... Heittomerkis perussuoritus itelle. Ehkä vähän varmistelua, mutta sunnuntaina se sallittakoon. Siellä 38 yhteistuloksissa tälle päivälle. Siellä on tosiaan 51 kuskia lähtenyt ladulle tähän mennessä. Niin tässä on vielä, olisikohan tässä 1,5 tuntia aikaa ajalla nää. Niin, mitäs tässä on? 10.16 on toi oma aika tällä hetkellä. 10.25 on siellä Petri L on takana ja 10.12 on Karppanen tossa edessä ja Edu on tuolla 10.03. Siellä on menty vähän kovempaa niin sanotusti. JP on siellä 20 sijalla ja Eetu ykkösenä ja Alekseli Kampiaksila on siinä kakkosena ja Sallinen siinä joo. NRK 10 sijalla ihan komeasti ja Nikotsa siellä 13. Ei muuta kuin
jatketaan harjoituksia niin sanotusti tässä näin. Ja mennään toisen kerran tuonne Lysvikkiin. Mites päästäis me tässä vaiheessa huoltaa auto? Kun tässä on kuitenkin, joo, kaksi pätkää. Tässä siellä on noin ja 5 kilometriä. No, sen voi ottaa replaysinkin, meillä on siihen aikaa. Jää vielä kaffittelunkin tässä aikaa. Loistavaa. Se oli ihan hyvä homma se. Ja sit vaihdetaan vielä tosta. Otetaan semmoinen vanhat oli aika kuulunut, niin otetaan tosta uudet gummit alle. Ja lähdetään painaa. Katsotaan. Mä otan nyt nämä kaikki ajot tähän talteen, kun tää on nyt semmonen homma, että tässä on vaan nää 4 ajoin. Niin otetaan nää kaikki nyt sit talteen. Katsotaan tää Lysvikki uudestaan, että meneekö tää yhtä hyvin kuin toi eka veto. Mä olin ihan itseasiassa tyytyväinen tohon ensimmäiseen Lysvikin. Lysvikin kurvailu. Tässä tääkin koittaa nyt vetää silleen hyvin varmasti. Siellä jengi saattanut tokalla kyllä parantaakin tätä tyyliä, että tota niin siinä mielessä siinä on se, että ei niinku liikaa ehkä kannata varmistella, jos ei halua hirveesti häviä noit vaihtoja tossa noin. Vaikka mä tässä äsken ajoin tän, niin tää siltikään nyt vielä tuu silleen mitenkään selkärangas tää homma. 7 sekkaa tähän alkuun taas vissiin meni aika samaa vauhtia tuo alun kuin ekallakin vedolla. Nyt tässä vaan sit niinku mennä tää muu reitti kans. Kans sit silleen samalla drivilla suurin piirtein, niin saisi ehkä pidettyä noita sijoituksia jollain lailla kunnossa. Tää on tää inhottava kohta. Tätä mä en nyt oikein hallitse, pakko myöntää. Tässä pystyy menee varmaan kovempaa tää. Ei vaan kykene. Ei vaan kykene. Ja tosiaan kommenttia saan antaa sinne videolle, että mitä näistä tämmöisistä pätkistä tykkää ja ajellaanko vittu Dirt Rallyin videolla jatkossa lisää. Nyt meni kyllä aika huonosti noin kohdat tossa. Koska tota niin kyllä tässä nyt tottakai itekin varmaan väkisin oppii tätä sitten pikkuhiljaa. Tulee pelattua tietenkin sit kun tulee uusia ralleja, niin sit on taas uusia erikoiskokeita ja uusia haasteita, mut sehän on omalla tavallaan hauskaa kans. Koska tota niin niitä samoja jurruttaminenkaan pelkästään niin on välttämättä sit pitemmän päälle hauskaa. Joo, mutta tässä koettaa nyt niinku muistella, että miten nää oikein menee nää. Tässä näin. Ai vittu. Sinne tuli eturenkaan se. Aika hyvä osuma. Toi ei ollut semmonen ihan toivottu lopputulos ton mutkan suhteen, mutta ollaan me tässä vielä ihan kumminkin peliasemissa. Ei niinku ajoasemissa, ei oo niinku ei oo silleen vielä hätää. Tietenkin tää nyt, kun tässä tälleen sanoo, että ei oo hätää, niin se on se kuuluisa viimeinen jinksi. Vittu, sielläkin ois ollut puita odottamassa tien vieressä, mutta onneksi painoi jarrua tohon. Koska tota niin siinä olisi voinut käydä huonosti. Onneksi ei.
Onneksi ei menty kattelemaan, niin ollaan tällä hetkellä vielä päästy suhteellisen kivasti tää vaikee lyysviikki. Tässäkin olisi voinut vetää ihan tällä pohjassa. Oh. Apua. Tää on kyllä jotenkin hirvittää ajaa välillä. Ai virkele. Menee välillä vähän siellä herra hallusta tää homma. Noniin, siitä niin. Loistavaa. Sitten tota. Tääkin on vielä aika nopeeta. Täällä on sillan ylitys. Sitten päästään tänne ylämäkeen painamaan. Tässä tosiaan olisi hyvä, kun olisi vähän paremmat noin huiput tällä autolla, mutta hakkaa rajoitinta vasten. Ii vittu, nyt tulee. Oi, onneksi mä sain vielä ton hypyn jälkeen jarrutettua tossa. Koska toki on kyllä semmonen paikka, kun ton unohtaa, niin kyllä tosta niinku voi painaa ihan suoraan tonne pusikkoon kanssa. Ja siinä vaiheessa ei ole välttämättä lopputulos mikään paras mahdollinen. Ei välttämättä ole semmonen niinku nautinnollinen fiilis siinä vaiheessa, eikä ole välttämättä hirveän tyytyväinen itteensä, että totani, minkä takia tuli päästeltyä tonne. Tänne olisi mukavaa ruotsalaista maalaismaisemaa. Mä en tiedä, miksi mun pitää pitää tuohon aina toi etupyörä. Toi on vähän tommonen meikäläisen kohtanäköjä. Tulee kyllä aika pahasti toi mutka sieltä, että siinä mielessä nyt en ihmettele. Mutta niin, se on kuitenkin nyt tässä parit kerran tajettu, kun tääkin tää loppupätkä on ollut niissä aikaisemmissa ekoissa, niin pitäis periaatteessa muistaa se. Ai, meinas mennä vähän pitkäksi. Ei käynyt kuinkaan. Nyt on siis saatu kyllä tähän ihan tämmöset suht tasaiset suoritukset kuitenkin. Et ei voi olla niinku, en mä oo mitenkään pettynyt itteeni. 6.42. Taisin itseasiassa vielä vähän parantaakin omaa aikaa siitä ekalta. Et ei huono. Varmaan ehkä pysytään silleen suht kilpailukykyisenä vielä tämänkin jälkeen, ja autokin näyttää olevan ihan suhteellisen kunnos. 36. Petri L siinä takana. Luka Niemelä tuossa edessä. Edu painelee tuolla aika kaukana. Vissiin veti kovempaa kuin meikäläinen ton. Karppane otti kans eroa tossa, eli veti nopeammin. Tässä vaiheessa on niinku tänne asti päässyt 49, ettei vielä ihan 50. Ajajaa, ja Eetu siellä ykkösenä, Rovain kakkosena. Rovain vetänyt kanssa erittäin kovaa. Meidän brittiläinen vahvistus, Aleksi 03 siinä. Ekampi aksela ja näin. Ja NRK painaa siellä 8, eli ihan hyvin menee NRK:llakin tuolla. Että ei muuta kuin mennään tuohon rallin viimeistä EK:ta, eli Älksön sprinttiin kohti, ja tää pitäisi vielä selvitä ihan kunnialla maaliin tällä, että sunnuntain ajelulla vaikka tai jollain muulla silleen niinku, että sais nyt semmosen vaan suht niinku kelpo suorituksen, niin mä olisin ihan tyytyväinen. Niin sit ois tämmönen ensimmäinen E-ralli niin sanotusti koettu. En oo aikaisemmin tällaisia ajanut, niin on niin sanotusti tässä asiassa sit neitsyys mennyt, ja jos maaliin pääsee ehjänä, niin
sehän on aina hieno homma ja näin, niin sit me ollaan vielä niinku tavoitteessakin, niin sanotusti tän suhteen. Se just se tavoite mikä oli, niin ollaan sit niinku saavutettu. Jos päästään siis ehjänä maaliin. Mä nyt haluan vielä ruveta kehuskelemaan tässä, kun me ei olla vielä siellä maalissa asti. Mutta tota niin ainakin päällimmäisen puoli on tässä ollut matkan varrella vaikeuksia ja näin, mutta tota, niistä on kuitenkin selvitty silleen, että on saatu aina auto maaliviiva ylitteen ja se on tärkeintä, että kun on tullut niitä korjauksia, niin ollaan saatu jollain tavalla paikkailtu autoa kuntoon niin sanotusti, niin tota... Oi! Ja sitten kun sanoin sen, niin vedin tänne ympäri. Totta kai. No, toi nyt ei vielä kaatanut maailmaa, siinä me hävittiin vaan aikaa aika perkeleesti, et... Totani, se oli se pahin homma tossa, mut... Muuten, niin... On vielä toivoa. Siinä tuli vaan... Toi kyllä vähän ikävä homma. Sattui tähän viimeiselle ekolle taas. Mitenköhän ne aina sattuu noin virheet näille viimeisille erikoiskokeille, vaikka tänään ei edes ollut pitkä ajopäivä, vaan näin 4 pätkää, niin... En tiiä. Se on kumma homma. Erittäin hassu homma. Mut tota... Tää on tämmöstä. Onneksi oli semmonen aika puhdas pyöräilys sit lumipenkan ylittää ja tuli vielä takas renkaalle ja auto, että siinä oli se hyvä tuuri ja hyvä puoli, että selvittiin niin sanotusti säikähdyksellä. Tosta mä en viittynyt vetää tätä kiveä päin, nyt mä muistin suurin piirtein missä kivi on, niin oli pakko vähän himmata siinä. Jopa juu. No. Ei saatu tähän loppuun puhdasta suoritusta, mutta... Nyt alkaa olla kuitenkin maali aika lähellä ja... Noin pahimmat kohdat on ohi tosta. Niin tota... Niin vittu kun tää menee tää pitkäksi on... Toi on jotenkin itelle paha toi mutka tossa. Tähän tuli aloitettu vähän liikaa ja voi painaa kaasupohjassa maaliviiva yli ja paljon meiltä tuli aikaa. 3.31. Oho! Saadaan vielä tää auto tän maalis paskas kun tultiin niin 3.31. No joo. Siinä oli just se ilmaista pyöräilystä, niin oltais päästy sinne alle 3.30, jonnekin 3.27 just ehkä. En mä tiedä paljon siihen. Kyllä siinä varmaan sen verran hävisi aikaa. Että olisi tullut ehkä suurin piirtein sama mikä oli silloin siinä. Silloin sen ekan EK jälkeen. Tai siis sen ekan vedon jälkeen tästä näin. Silloin tosiaan Luka Niemelä nyt otti jo ero silleen sen parikymmentä sekkaa tossa meikäläiseen näköjään. Ja, siinä on Harri 10 sekan päässä. Ja sitten Petri tossa 8 sekkaa meikäläisestä. Ja tää nyt maaliin tulleet on 49 siis, ja se on tosiaan Tinkellä ja Terolla ja Kossulla ja kumppaneilla, niin mennyt siinä mielessä vähän pipariksi, että tullut tuo keskeytys, joka on kyllä harmillinen homma, että se tuli tähän viimeiseen päivään sitten sieltä, niin Masa on tuolla 21.51, eli kun verran jäänyt meikäläistä, mun mielestä meillä oli Masan kanssa ainakin tiukkaa kisaa eilen, ja sitten oliko varmaan aikaisemminkin ollut Smabias tossa noin 24.11. Smabiaskin on mun mielestä roikkunut simun lähellä aika paljon täällä. Että Tsemmottia. Dilppa siellä 3.1. Ja hauska kokemus kyllä nyt tälleen näin, kun jälkikäteen kelailee tätä hommaa. JP siellä 14, Emelis 12, NRK näköjään 10 siellä
tasaisen varmasti. Ja Eetu 22 oli päivä ykkönen ja Rovain 92 oli sitten tota niin siinä tosiaan kanssa tässä näin mukana, tai niinku siis tämän päivän kakkosen näistä kampiaksella kolmantena. Tota niin, saadaan tämän päivän tulokset tosiaan silleen kokonaisuudessaan, säkö laitan sitten ne tähän videolle vielä ja näin, niin katsotaan sitten siinä vielä se homma, että mikä oli sitten koko rallin noi niinku lopputulokset. Ei mitään, tämä oli kyllä todella hauska kokemus tämä ralli, että tämmöisiä ehdottomasti jatkossa myös lisää. Kyllä nautin kovasti. Siellä on vielä jengillä tunti 21 minuuttia aikaa käydä painaa noi viimeiset EK:t pois alta. Joo, eli nämä varsinaiset tuloksetkin saatiin tähän aikaiseksi Tinkeltä, ja tosiaan kiitoksia myös järjestäjille, että on ihan erikseen niin kuin koko rallin tulokset tälleen niin kuin Exceliin laitettu, ja tosiaan tähän ralliin starttasi se 75 kuskia, mutta maaliin asti pääsi vaan 52 kuskia vissiin. Et siinä oli vähän jäi matkan varrelle, ja toi viimeinen päivä oli vissiin aika tapahtumarikas siinä mielessä, että siellä kyllä oikeasti sitten kävi vähän kato jengillä, että siellä oli kuitenkin muistaakseni yli 60 kuskia ainakin, jotka starttasi vielä vikaa päivää. Tai siis kaikkihan vissiin pääsi superrallin säännöllä kyllä starttaamaan vikaan päivää, jos halusi, vaikka olisi keskeyttänyt siinä aikaisemmissa. Siinä kävi tosiaan aika kova mylläkkä sitten viimeisen päivän aikana, mutta tosiaan Eetu 11 niin voitti. Ja sitten Kampiaksilla oli siinä aivan perässä, eli Aleksi 03 oli siinä aivan perässä, tosi lähellä, vajaa pari sekkaa, ei melkein mitään. Rovaini oli sitten kolmantena, teki todella kovan nousun viimeisen päivän aikana. Siinä oli varmaan jotain virheitäkin tapahtu sitten siinä, mutta kuitenkin, että tuli sitten vajaa 3 minuuttia kärjestä, ja Panda Padavani oli sitten itse asiassa, vaikka tämä 3 minuuttia tästä edellisestä, joo, kyllä. Mutta kuitenkin vain vajaa 3 myös kärjestä sitten. Sitten Panda Padavani oli Rovanista 8 sekkaa, aika lähellä siinä niin kuin tuntumassa, että ei yhtään huono siinä. Ja tässä on Maketsu ollut sitten 21 sekkaa siitä, ja tuolla on sitten se kokonaisdifference tai ero tuolla noin sitten tuossa perässä siinä, niin ihan kova kilpailu. NRK tuli lopulta 9. Erittäin kova suoritus. Nylundi 7. Sallinen 6. Täällä on kyllä kovi äijii. Mestari siellä 14. Esko Kytömäki siellä 12. Kytömäelläkin oli vissiin jotain ongelmia, jos en ihan väärin muista tässä viimeisen päivän aikana. Ne on aina harmillisia, mutta niitä sattuu rallissa. Sitten tosiaan Tinke oli silloin ihan hyvillä sijoilla tuossa kanssa silloin ennen tätä viimeistä päivää, mutta Tinke veti sitten sillan kaiteeseen siinä, niin se oli vähän semmoinen ikävämpi homma. Enkä naura sen takia, että mä olisin iloinen siitä, että Tinke veti, mutta se on, mä ymmärrän, miten ärsyttävää se on, varsinkin kun kaveri oli niin lennos lauantaan, niin kyllä se harmittaa ja kovaa, niin kuin sitten, että ei pääsekään maaliin. Mitäs täällä olisi sitten jotain poimintoja? Dilppa 39 sijalla. Aika tasasta ja hyvää suorittamista vissiin koko aika siinä, niin en tiedä, oliko viimeisen päivän vielä ongelmaa, kun meikäläinen sai vissiin, no kyllä mä jäin aika paljon, sai vähän kirittyä, mutta mä oon tosiaan siellä 42 tässä rallissa, ja mä oon ihan tyytyväinen, että pääsin niinku maaliin asti kunnialla. Että se niinku, täytyy olla erittäin tyytyväinen siihen, että selvittiin niin sanotusti tästä kunnialla loppuun asti, ja niin kuin maaliin, ja saatiin joku aikakin siinä. Sitten Masa V1, siinä meikä sen perässä, muutama minuutti perässä, mutta tuossa meillä oli ihan kovaa kilpailua Masan kanssa kyllä tuossa. Masalla oli tässä vissiin joku kanssa, kun Smabias jäi tänne vähän kauemmaksi. Smabias oli vissiin jossain vaiheessa mun edellä, jos mä en ihan väärin muista. Kovalski oli siellä, Miro Laine oli vielä sitten viimeinen, joka selvisi ihan maaliin asti, mutta tosiaan
Eikä tässä sen enempää. Kiitoksia ihan sikana, että olette jaksanut katsoa näitä videoita ja tota niin, pistäkää peukkuun ja tykätkää ja jakakaa ja kaikkea muuta tämmöistä kivaa ja kommentoikaa sinne videolle, jos tulee vielä jotain mieleen. Meikäläinen kiittää kuittaa tämän viikonlopun rallien osalta ja tota, ei muuta kuin seuraavaan kertaan ja moro moro. Jos katsoit videon tänne asti, niin tähän vielä tämmöinen pieni mainos loppuun, eli E-ralli Skotlanti järjestetään 2021 tässä Dirt-rallissa. Se alkaa Shakedownilla 25. päivä. Siinä ajetaan 3 kertaa se Shakedowni läpitte ja sitten perjantaina on 26. päivä, eka varsinainen rallipäivä. Siinä on 8 erikoiskoetta ja tota, lauantaina on kans 27. päivä 8 erikoiskoetta ja sunnuntaina 5, eli siinä on vähän enemmän erikoiskokeita kuin aikaisemmin. Et tota niin, siitä tulee tosi kova. Mä kävin testaa ihan pikkasen tuolla tota, time trialin puolella tuossa Skotlantiin ja ai saakeli, että siellä on vuoria ja ei vuoria, kun siis noita rotkoja ja puita ja kaikkea muuta ja vauhtia vaarallisia tilanteita ihan järkyttävästi. Siitä tulee tosi hauskaa, vaikka se on tosi haastava varmasti ainakin itselle, mutta onpa tässä ainakin aikaa vielä vähän testata sitä ja varmaan jotain pienempiä ralleja tulee kanssa sitä ennen, mutta hei. Tämmönen pieni pläjäys tähän loppuun, vaikka mä kiittelin ja kuittailin tuossa noin, niin nyt on oikeasti iso kiitos järjestäjille, kaikille muille osallistujille, tällaisille, niin tota, oli huikea kokemus tää viikonloppu. Ei muuta kuin jatketaan.